me ei voisi Kalajoki X Gamesin yhteydessä Top Sport Kite Freestyle SM-kisat 11-12 kesäkuuta. Ja tässä on meidän päätuomari Eero. Mä vähän haastattelen, että mikä on homman nimi, millä fiiliksellä mennään. Ihan jees, onhan se hieno järjestää näitä välillä taas muutaman vuoden tauon jälkeen. Niin. Koska meidän viimeksi on kisat ollut? Varmaan 2007. Joo. Oli se 2007 jo viimeksi. No meillä on jo yli 20 osallistujaa ja varmaan lisää on tulossa ja naisiakin kiitettävästi, niin mites nuo sarjat menee? Miehillä ja naisilla on tänä vuonna ekaa kertaa omat sarjat molemmilla. Se on ihan siistiä siinä, että saadaan vähän sitä kilpailua ja naiset ei joudu kilpailemaan suoraan miehiä vastaan. Ja eka ajetaan vähän miesten lähtöä, sitten naisten kisaa ja sitten miesten finaalia. Todennäköisesti eka kiekka on sinkkuna, eli siitä putoo puolet pois ja sitten jatkaa sen jälkeen tuplana. Joo, eli periaatteessa kerran on mahdollisuus hävitä ja päästä vielä jatkoon. Kyllä joo. Joo. No mites kisoissa, niin mitä pitää periaatteessa osata, että mihin painotetaan? Old school, new school, Kaikkea pitää osata, mahdollisimman monipuolinen molempiin suuntiin. Ehkä tietysti enemmän tulee pisteitä New School-trikeistä. New School on ehkä se päivän juttu ja Old Schooliakin pitää olla. Ehdottomasti pitää olla jonkin verran joukossa ja mahdollisimman monipuolinen ja näyttävä. Löytyy tuolta navetasta tällaisia vanhoja rekvisiittolautoja. Näytyt voittolähteet. Nämä on sitten niitä palkintoja, mitä jaetaan siellä. Meinaatko, että taso on noussut 4 vuotta? Tuskin, eiköhän parhaat ole tuomaristossa, mutta niin toivotaan, että siellä joku kilpailijakin niin pystyy vähän tsemppaamaan edes lähelle tuomareiden tasoa. Sitten mites toi tuomareiden lahjonta, että mites kisat voittaa? Lahjonta on aina ollut suotavaa, joka vuosi on sitä harrastettu. Joo. Ja kyllähän se on hyvin toivottavaa tietysti. Eri asia, minkä verran se vaikuttaa, mutta suosittelen aina kokeilemaan. Niin. Hyvällä pohjalla se menee siihen. Joo, hyvä homma. Reilut kisat tulee varmaan. Ehdottomasti.